Hyvä, kuuluu. Ootellaan, että päästään taas tonne Askiin tekee hommia. Tää lähti silloin alkuaikoina. Alkuaikoina oli vähän tuulisempaa kuin nyt, mut ihan perätä nimi. En tiedä mistä on tullut. Kentän ulkopuolella rauhallinen, ystävällinen, ihan mukava. Mukava rento heppu. Kentällä vaativa. Välillä ehkä vähän tulinen. Se on muuttunut rauhallisuudeksi vuosien varrella. Toivottavasti saadaan tarpeeksi jätkiä messiin ja sitten me tarvitaan kyllä yleisöä mukaan siihen, että meillä on ollut aika vaikeat nämä viimeiset 7-8 peliä. Tulkaa ihmeessä mukaan, niin kyllä me sitten omalla pelillä hoidetaan loput. Se titteli menee tuolle Toholammin kruunaamattomalle kuninkaan Teppo Toivolalle. Välillä tuo meidän WhatsApp-ryhmässä, kun availee sen viesteen, niin ei tee mieli moneen päivään edes syödä. Henkku tekee Artsen syöttää YV. Mestaruuden vie Classic ja P. Kotilainen on vielä tällä kaudella parempi kuin Hangon Toni. Kahvi. Juhannus. Gorilla. Suhde. Syöttö. Tulkaa huomenna, pistäkää keltamustaa päälle ja tulkaa katsoa meidän matsiin. Jos te pidätte meteliä, niin me hoidetaan loppuhomma himaa.